tätä ainaista taistelua. THC vs ALC, piste. Yeah. Mulla on aivan helekatisti tuttavia, jotka polttelee mieluusti niitä pikkukukkasia. Ja me voi luvata, että se jatkuu vaan. Naurettavaa pitää luontoa laittomana, eikä siitä mitään hyötyä. Älä lyötyä, se pitää huole, että tulee syötyä. Vähentää väkivaltaa, lisää keskusteluja. Paremman puolesta ne on jo muinaisia peruja. Mitä kotikasvatuksessakin vikana, ilman sitä tietty katukauppa onpi lihava. Jos Suomen valtio haluaa, niin miksi ihmeessä vääriä jälkiä pitkin johetaan katulapsi? Mistä lähtien hyvästä tullut paha? Alkoholikin oli laitonta, mutta se raha tuppaa tähänkin. Etiketti myy enemmän kuin väsäri. Johan vittumaisesti viisari värähti. Verhottua totuutta on vaikea katsoa tarkasti, mutta tämä tulee varmasti muuttumaan, kun alkaa porukka puuttumaan. Meidän sukupolvisohviltamme kuuluttaa, ei. Et halua, etkä tykkää, että joku tuttu rauhan pippua sytyttää. Kai se on parempi kuin remua ja ryyppää. Apinoi kännissäkö rinki sinua pyytää, ei. Et halua, etkä tykkää, että joku tuttu rauhan pippua sytyttää. Kai se on parempi kuin remua ja ryyppää. Apinoi kännissäkö rinki sinua pyytää. Näkökulmassa on tälläkin auto, niin mälläsin kämmäsin. Miksi mie kännäsin? Ota esille rekisteri, ote, henkilöllisyystodistus, syyllisyys näytetään toteen. No tuo on taas omasta mielestä kiinni, että lähdenkö mie ajamaan, vaan päästänkö mie irti mielihalusta ajaa. Juopotaja kännissä ja jäjä sitä rattaa. Jep, radalle hyvinkin kaato kännit päälle, kun vitutaan siihen sinä pyritkin. Jälleen eessä onpi muistamaton ilta. Muutamat tappelut ja roskaruoka kioskilta. Hei hoi, ja hauskaa oli. Seuraavana päivänä jos mie jotakin tein, niin sori. Mie en kyllä jo enää pitkään aikaa. Illalla radalla taas sen punaisena laikkaa. Otetaan vaikka niille kissaristiäisille tai niille tuleville päiville. Tietenkin ämmille ja äijille ja isille ja äitille, ei. Et halua, etkä tykkää, että joku tuttu rauhan pippua sytyttää. Kai se on parempi kuin remua ja ryyppää. Apinoi kännissäkö rinki sinua pyytää, ei. Et halua, etkä tykkää, että joku tuttu rauhan pippua sytyttää. Kai se on parempi kuin remua ja ryyppää. Apinoi kännissäkö rinki sinua pyytää. Mitä nämä yhteensä tekee? Ottaa miten ottaa, menee miten menee. Ei oo väliä mikä on sukupuoli. Toisen naisen plussa on toisen miehen huoli. Ei kuitenkaan pidä yleistää. Ajatella itekin mikä on järkevää, mikä on typerää. Heitä ilmoihin syytöksiä, että esimerkiksi pajasta tulee sulle kytköksiä. Vahavoihin vaikuttaviin huumeisiin. Samat syytökset vois kohdistua huurteisiin. Asiat on tapahtumien summa. Se voit syyttää vaikka lapses käytöstä perheesi hurtaa. Tämmöstä se onko syyllisiä halutaan. Valehellaan itselle eikä sitä edes tajua. Oikeita asioita eikä niistä oo hajua. Koko laivat tulessa eikä missään näy savua, ei. Et halua, etkä tykkää, että joku tuttu rauhan pippua sytyttää. Kai se on parempi kuin remua ja ryyppää. Apinoi kännissäkö rinki sinua pyytää, ei. Et halua, etkä tykkää, että joku tuttu rauhan pippua sytyttää. Kai se on parempi kuin remua ja ryyppää. Apinoi kännissäkö rinki sinua pyytää, ei. Et halua, etkä tykkää, että joku tuttu rauhan pippua sytyttää. Kai se on parempi kuin remua ja ryyppää. Apinoi kännissäkö rinki sinua pyytää.